No niin. Alako iltaa vain tältä. Mettä tai suon keskeltä nyt ei ole mettässä jo suon. Ois tuota koivun juontamista. Näitä riittää tässä varmasti. En tiedä paljon, en kahtonut tietokoneelta, mutta mahtaa niitä 1000 mottia ainakin olla. Koivu se on semmonen puu, että siinä se kädenjälki näkyy kuormassa. Nämä on yllättävän hyviä koivuja. Näin kun kutakunin laittaa suoraan kyyttiin, niin kyllä katneita. Ja näitä juonttaa siinä, missä havukuittuakin. Vähän käppi noussa, jos sattuu olemaan. Nämä näkyy olevan tämmösen 10-asteikolla, niin 8.5 pino voi sanoa melkein. Ainakin päälle päin. Ei sitä tiedä mitä se mitä se on tuolta sisältä. Siinä oli vaihtoehtona, että lähtee tukkia ajamaan tuonne luulle ja suuntaan. Omalla purulla sahan pihalle. Vaan. Se on jos vähän pidempää matkaa ajia, niin minä yövuorossa varsinkaan tykkään. Ennen minä istun tällä nosturihytässä. Nosturihytässä kun ajan tuota tuntikaupalla. Mä oon aina tykännyt aina tykännyt istua tällä nosturissa. Tässä on joku mitä ääntö ois. Vaan 10 kilometriä suunnilleen. Juontomatka tuonne. Saapi yhtiön omille maille nämä viiän, niin ei tarvitse paniikoida sitten, että ne alkaa hättyyttelemään tätä ajia pois nämä puut. No. Jos yksityisen maille vieti. Joo, se vähän imekettä pukkasi tänä päivänä. On sitä tullut, tuollaista oli kotipihalla, niin melkein 5 senttiä oli. On sitä täällä näkyy tullut tuoretta lunta, niin mahtaa pian 10 senttiä on. Paikon ei se ihan joka paikassa. Ensi viikolle näytti alussa asteita. Saa nähdä minkälainen jäässäkö ne on. Niin, tuolla pohjalla oli tuommoinen. Jäätynyt tuo jänkkään kiinni tuo yksi puu.
ei ollut halukas irtoa. Oli loiva tuo pinon nokka, niin juttu tuota. Urkkima. No, se on varma, että se tarttuu. Sopivan. Tuolla meillä vohkasi tuossa, kun minä tulin sinä tuulivoimapuista tuossa, minkä läpi tuun. Tuli niin tuota, melko lailla siellä pyöri. Propellit tuolla voimaloissa, että eivät pysty ihan täyttä hintaa ottamaan sähköltä nyt. Harmillinen takaiskuyhtiö. Elevy kahtoo tuota MOT-ohjelma, oliko se 4 viikon jakso, kun se oli puhuvat sitä sähköhinnoittelusta. Melko nätisti, niin luvallisesti tuota, ryöstävät ihmisiltä rahaa. Puolessa vuodessa 5 miljardia ottivat tuota. Ekstra hynkkyä. Se hinnoittelu oli semmoinen, että tämä vesi- ja tuulivoima, niin oliko se 1-2 senttiä kilowattitunti, kun ne tuotetaan. Sitten jossain Euroopassa kaasulla, kun tuotetaan sähkö, niin se kuitenkin se sähköhinta muodostui siitä kaasulla tuotetusta sähköstä, niin sehän oli perkele, mitä se 50 senttiä kilowattitunti, jopa megawattitunti, mitä jotta wattitunteja ne kuitenkin oli. Niin. Tuntuu kyllä ihan uskomattomalta. Millä on tuo autohommi saassa myös samalla se hinnoittelu, että kaikki ajaa kalliimman tarjouksen mukaan. Kierrossa noita puita. Vai sitä me ei voida niihin asioihin vaikuttaa. Ne pomppaa pystyyn, kun ne puomin laskee. Otetaan vaan pois ne sieltä.
suosiolla. Katsotaan pystyykö. Tippuu varmaan tuolla laitapuun, kun tähän alkaa nyt tuota ähräämään näitä muita. Otanko semmonen roikkukourallinen tuuli. Eipä se tullut, että nyt vähän pystyssä ollut, että mä ostin. Tämä puolen laita on ollut alempana, niin jos se helpommin saanut tuntaa, vähän noin. Siinähän se nostetaan kätinkin yli. Yksi kettinkin saavi piisata juntohommissa. Eivät varisettu. Variset tonne kylätielle. Napuudessa läppi, niin viimeisiä tuota päiviä pyörii kun tuota rullaa perässä ensi viikon alusta. Tulee semmonen. Oli kahden joku esittelykärry, demokärry, mikä se oli 7 kormaa, sillä kuitenkin oli ajettu. Sen verran käytetty tulee per ja pari pyörillä. Saavi tuonne Suomen puolellekin viiä tuota vähän tolumpia kuorumia. Ei tämä okku tuota 64 tuonne menneet tuon itärajaa yli. No enää tipu sitten, ei se ole mikään pakko sitä tippua. Voit kerran haluu. Kun ison kourallisen otat, niin se jääpi tuota. Joku vimpa siihen roikku. Siellä on noin tuo tuonne reunaan, kun ei tuo yksi kerran halunnut sinne mennä.
onnistu lyö sisään sitä käy tuohon kooralle jokkaan kun se ovento. Toisen leuan takana tuossa. Ei kaikki on minkälaisia. No, koittakaa asettua. Koittakaa asettua siihen. Totta kai. Miten se voi ollakin, että se tuommoisia tarvitsee? Tuo jos pitäisi yrittää, että se jäisi tuohon roikkumaan, niin ei varmasti. No, nyt se tarvitsisi. Annaanpa se muiden kierrossa oli jotten kanssa kuvan läjiä. Käyttää ihan auton nippua vastas. Mahtaa kaikkein siisteen tassaaminen olla siinä. Aavistuksen ylöspäin tuota kameraa. Tuommoista se vitilunta, aurinko se yrittää tuolla killottaa tuolla metän takana. Vähän yritti paistaakin tuossa. Tuli vaan, ei tarpeeksi. No oli sitä kyllä 1,5 viikkoa, niin melko mahtavaa keliä. Joka päivä niin aurinko täydeltä terää. Tuollahan se on joku. Säippä hyvä mä poikki sen siitä. Noniin, taas. Tippusin. Ei se paljosta oo kiinni sieltä. Tipun nyt. Tippusko
kun se tuo tuonne maahan, jos tuohon tippuuhan se. Alkoipa sakkeasti tulemaan lunta. Miten pystyy taas pitkä tuota puunin tippu pystyy? Tää näkyy pystyy. En ymmärrä mitä. Oli se pitkä tuonne, että se tipahtaa tuokin. Pitäis ottaa tuolta. Sieltä toi jumalaton metikkä tuonne laitapuuksi. Ei mennyt takapäästä ole. Nyt se. Kumminpäin siihen passaa. Hyvä noin. Sähkölangan kerran ja kourallinen sinne. Jospa ne ei niin matalalla ole. Tarttuu langat matkaan, niin kuin mulla tarttu, olisiko se ollut 2016 tuolla Uppsalassa, kun sinne Uppsalan vieressä Halstaviikissa. Muutamalta mökkitiltaa, semmoilta kesämökkialueelta ajan puita. Siinä oli useita niitä mökkejä. Jumalata semmoinen vesakko oli molemmin puolin tietä, että kun tuli sitä mökkitiltä pois sieltä, peilit oli oksien sisässä koko matka, ettei nähnyt niinkö mitään taaksepäin. Minä tulin asfaltille ja peilistä katsoin, että joku sillä roikkuu kärryn perässä ja ajoin menemään vielä. Ja minä, että ei kun jatkuu ja jatkuu, vaan että mikä saakeli tuo oikein on. Niin vetäisin siihen sitten bussipysäkille, kun se oli siellä toisella puolen tietä. Lähinkä seuraamaan. Tai autosta tulin pihalle ja lähinkä velkoa sinne. Niin melkein 100 metriä oli sitä johtoa sillä kärryn perässä. Pitkin tietä. Ja no niin, ja minä pään löysin siinä. Niin lujassa on ollut mökiseinässä se lanka, kun kolme semmoista 4 metrin mittaista lauttaa oli kiinni. Ja kiinnikkeet siinä lauassa, että on jämerästi oli laitettu puhelinpiho kiinni. No ei, siinä ruvettiin sitä selvittelemään, ne teleyhtiöajojärjestelijä soitti. Tämmönen hashtag nyt kävi täällä. Että joo, ei mitään, että se on kylmä lanka, että se on vuosia ollut käyttämättä, mutta ei ole tullut vaan niitä kerättyä pois tuolta pienemmiltä teiltä. Niin. Koska minä silloin aamuyöllä kävin hakemassa ihan samanlainen kukkurikuorma oli aamulla ja se oli viileä keli ja se silloin päivällä oli sitten, se oli varmaan joku 30 oli lämmintä. Niin. Se eikä se sanoo vaan se siellä mikä televirma sen nyt olikaan, minne se soitti, niin voi sanoa, että joo, ei se ole mikään ihme, että nehän saattaa roikkua 10 senttiä alempana kuin päivällä ne johot, kun niin kuin yöllä esimerkiksi, kun on viileämpä se lämpövaihtelu.
tuota, muuttaa sitä johtoa. No niin, ihan jonne käsitekin tuossa kulkee, niin tiellä ei olla noita puhelinlinjaa ja sähkölinjaa. Niin, niin. Nämä on pakkasella kirjalla kuin viulun kieli. Semmonen poklo, mikä kävi siellä. Pisti se vähän naurattamaan, kun se tuli lauva tuli siellä kaapelin päässä kiinni ja sitten oli semmonen joku tuota muovihässäkkä sillä kans oli, mihin meni sitten johtoja sisälle, että oliko se joku jakolaatikko sitten, en tiedä. Tässä melkein kahta löytyisikö siitä, se saattaisi tietokoneella mulla löytyä kuvaakin siitä. siitä johtaa hässäkästä. Mulla oli tietokone meni, missä sillä on varmaan, oliko siellä tuolla tietokoneella taas 5-16 000 olla kuvaa näistä puuajohon reissusta. Ja saattaa olla, että se löytyy sieltä. Varmaan Facebookista he löytyy, kun hakusanoilla kirjoittelee. Laittaa se tuota tähän, jos se vaan löytyy. Kameralle ehtinyt paikkaa. Minä viime yönä niin kokkelin tuosta ihan lasin eestä kuvata. Kuvata telineellä vai ei, se tulee niin musta se kuva, kun se on niin musta tuo ikkuna. Niin, minä nyt tänään tuli postissa tuo, mikä actionking.se on, niin se nettiosoite sieltä. Minä olisin tuon magneettijalustan tuohon. Niin minä että se saapi hytään kulumaan hyvin kiinni, niin paskan marja. Tehän tämä, kun tämä aiottaa, mitä tämä alumiinia vai mitä tämä on tämä. Tämä blockliftin tämä akvaariohyttä. Hissin runko ja polttoainetankki oli jotta alumiinia, kun se siihenkään saanut kiinni. Saa sen tuon puomiin kuitenkin, niin saa nähdä näkyykö se. Näkyykö se, miten tämä kuva? Oi, älytön, on pitkällä ja tuolla pari. Työnnetään muuta vähän takaisin. Tää sisäänpäin. Mennään vaan silmiä karsastaa, tuota. Eilen tämän puikkokoneella turautin pari pikku heftit tuohon muutaman pultin kantaa, niin tuota, hallilla. Oli viime yö, oli melko sitkas loppuyöstä, kun alkoi väsyttämään ja kuiva silmät, eikä ollut sinne mennyt silmätippoja on matkassa varmaan kellään, jos ei ole pakko käyttää. Niin. Piti sitä vaikka miten väännellä päätä ja käännellä, että tuota. Aamulla kun heräsin, niin minä saman tien apteekkiin ajoin ja kävin hakemassa pitkävaikutteisia silmätippoja, minä että pärjää. Tuota, eihän tuo paha on nyt, kun välillä tulee semmoisia niitä kohti, että niin kuin puukkoa työnnettäisiin silmiin. Ei mulla toinen silmä, se tuntuu olevan vähän.
paikka. Tiesin, kun aloin hitsaamaan, että se voi käydä näin. Ei ole ensimmäinen kerta. Joskus 15 kesäisenä niin hitsasin täällä Vovon runkoa, mitä minä hitsasin. Niin. Vähän lohkeli. Silloin olin ne kahteen päivään pystynyt silmiä aukaisemaan. Se oli niin ensi kosketus tuohon, mikä se on, hitsarin silmähän se on. Lääketieteellinen termi sille. Mutta eikö se pidä olla pyhää arkea? Pyhänä on sapi. Ei tarvitse juua vain. Tulee punaiset siljiin. Viikolla pitää sitä hitsata, että saa viikollakin punaiset siljiin. No, sehän katosi tuo pino niin äkkiä. No, otetaan kauempaa. Sen takia on puomissa pittu. Sillä pystyy urkkiin. Se on varma, että se on tuossa päällimmäisenä. Niin. Päällimmäiseksi puuksi sattuu aina, niin se on haarikas tai joku tämmönen kiikkutuulin jalka. Se varmaan töröttää joka suuntaan. Siellä on jo muuta. Havukuittoa me ei juonneta tästä pois, kun se nyt se kuu vaihtuu. Havukiintiö täynnä, niin niitä on vielä täällä suolan jäljellä, mutta se millä se vaihtuu. On se yli huomenna, kun se on viimeinen päivä vai ensimmäinen päivä kumminkin. Niin saa ajaa suoraan ne tehtaille. Näitä koivuja on niin paljon, näitä ei tule ajettua. Piitte on nämä koivut. Sinnehän on. Eikä tuota vähän jonkun matkaa, 300 olla ajomatka. Niin, ei näitä kerkeä mitenkään aija. Pysyykö se tuo yks tuolla tulovan takana? Nyt taas joku paksu pökälle löytää tuo tolovan nokkapuuksi, olisiko siinä semmoista hyvää vaihtoehtoa. Miten tuo? No siinähän se. Vähän se jää väärin, kun takaa laita alas. Se on hölmön näköinen olokko. No, ei se pysynyt siinä tolovan takana. Olisiko siinä kerralla semmoinen sopiva kohdallinen? Siinähän se oli se haarikas, mikä oli nyt tulossa.
ratalla pois. Joku kettinkin sen väliin meni, niin haaran väliin ja nykäiset sen alas, niin se on niskassa se puuri. No joo, kyllä mä minä nyt uskon. Mutta kyllä vähän siistiä näitä. Thank you.
Thank you.